Kari, onnittelut vuoden 2014 lopputyö. Lämpimät onnittelut. Kiitoksia, kiitoksia paljon. Tämä kyllä lämmittää mieltä. Se on vähän kova rutistus. No kyllä, kyllä. Se lopputyön nimikin oli erittäin onnistunut. Aika haasteellinen, tai sanotaanko niin, että se tuli yhden nyanssin kautta, että miten nämä palveluiden imago, lastensuojelupalveluiden imago yleensä ymmärretään. Ja kyllä sillä on aika paljon negatiivista latausta, ja sen takia tämä ehkä pitäisi lähteä jopa niin päin, että pitäisi tämä imago saada, miettiä, että miten imago saadaan muutettua, että ne palvelut voitaisiin antaa ajoissa. Kyllä. Mutta itse johdat SOS Lapsikylään, ja siihen kuitenkin liitetään positiivinen mielikuva. Mä luulen, että se mielikuva meillä rakentuu hyvin pitkälle siitä, että me ei olla jätetty sitä meidän palvelutuotantoa pelkästään sen lain säätämän minimin varaan, eikä myöskään sen, että mitä kunta meiltä ostaa, vaan me tuotetaan niin kuin elinkaarimallin mukaan palveluita, jolloin se tarkoittaa sitä, että me omalla varainhankinnalla yritystä ja yksityisten henkilöiden kautta saadaan ehkä sellainen kokonaisvaltaisempi apu sitten lapsille ja nuorille, jopa niin kuin koko eliniäksi sille perheelle, joka meidän kautta ja itsenäistyy aikanaan tai lähtee sitten elämään eteenpäin vielä. SOS Lapsikylän toimintaa kuitenkin kehittänyt viime vuosina aika merkittävästikin. Miten näet, että sitä edelleen pitäisi kehittää? Meillä on tavallaan nyt niin kuin siinä vaiheessa strateginen kehittäminen, että ensimmäinen strategia Lapsikylälle tehtiin 5 vuotta sitten. Ja me otettiin tavoitteeksi nimenomaan palvelujen integrointi ja sitten uudet toimintamallit. Ja nyt jatkossa yhä enemmän sitä täytyisi tehdä kuntien kanssa yhdessä. Eli kumppanuuden kautta, jolloin niin kuin pelataan pois sen kilpailutuksen tuomaan tällaista niin kuin ulkokohtaisuutta, eli sitä, että joudutaan olemaan ikään kuin eri puolilla siinä palvelun ostotilanteessa. Mutta että näkisin, että myös niin kuin kilpailutusta lastensuojelupuolella pitäisi kehittää, että se ei olisi niin osaoptimoivaa kuin se tällä hetkellä on. Eli saada kokonaisvaltaisempi näky siihen, että mitä perheet tällä alueella, mistä lapset hyötyy tällä alueella, ja koota verkostomaisesti, se johtaa verkostomaisesti lastensuojelua, jolloin lapsikylällä voi olla aika merkittäväkin rooli myös sitten kuntien tukena sen verkoston jopa johtamisessa ja ennakoinnissa sitten näiden palvelujen osalta. Lopputyössä sinä osat lastensuojelun tärkeimmäksi tavoitteeksi halutun tulevaisuuden toteutumisen. Kuinka tätä kuvailisit? Kerroko hieman lisää? Joo, kun palvelujärjestelmä meillä on aika pitkälle tällä hetkellä reagoiva ja lakisääteisesti niin kuin ohjaa siihen, että silloin kun perheillä ja ihmisillä on ongelmia, niin silloin koneisto reagoi. Ja se ei missään tapauksessa tule koskaan niin kuin tuottamaan sitä ennakoivaa mallia, jossa niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelujen kulut saadaan niin kuin pienenemään ja hyvinvointi lisääntymään. Sen takia näkisin, että lastensuojelujärjestelmän täytyisi muuttua vähintään proaktiiviseksi, jolloin ympäristöä luodataan jo aikaisemmin ja sitten tehdään toimintoja sen eteen, että sitä kauhuskenaariota ei ainakaan pääse toteutumaan. Mutta mieluummin se pitäisi tapahtua niin, että me luodaan haluttua tulevaisuutta. Ja silloin me ollaan reaktiivisia toimijoita, jolloin myös näkisin, että perheet hyötyy siitä tavoitteesta ja toiminnasta, jolla tuetaan hyvinvointia eikä poisteta vain ongelmia tavallaan, jolloin kokonaishyvinvointi ei vaan koskaan tarvitse lisääntyä. Sitten voisit vielä antaa vinkkejä tuleville empoille, miten empalopputyötä kannattaa lähteä rakentamaan? Joo, kyllä oma kokemus ja tietysti kouluttajienkin ja yliopiston suositus oli, että mahdollisimman varhaisessa vaiheessa lähtee niin kuin haarukoimaan sitä kokonaisuutta. Mikä on omalle organisaatiolle hyväksi, missä oma motivaatio on, että nehän pitää saada kohtaamaan jollakin tavalla. Ja se on niin kuin se alku, ja kyllä tämä MSX, joka tähän alkuun on jaksotettu, niin kyllä se antaa ne raamit mun mielestä sen ison viitekehyksen sille, että sieltä sen pitäisi löytyä sen ainekset sille teoriaosuudelle siinä työssä. Ja sitten se tarkentuu kyllä, kun on kirjapakettien lukemisia ja se oma mielenkiinto ohjaa. Että mä luulen, että siellä se alitajunta tekee koko ajan työtä siihen suuntaan, että vaikka se ei olisi joka päivä siinä opiskelussa niin kuin päällimmäisenä asiana, niin lopulta se ohjaa se koko opiskelu siihen, että se kirkastuu sitten siellä kuitenkin viimeisen vuoden aikana varmasti se lopputyön aihe. Kiitoksia ja vielä lämpimästi onnittelut sekä tästä
saavutuksesta, mutta sitten myöskin menestystä tekemällä se työlle. Kiitoksia ja kiitos teille hyvästä tuesta. Kiitos.